Saarijärven seurakunnan perustehtävä on välittää uskoa, toivoa ja rakkautta koko laajan seurakunnan alueella. Sitä kuvaa auto seurakuntaa laajuudessaan ja pitkiä välimatkoja. Saarijärven seurakunnan jäsenmäärä on noin 12 500. Maantieteellisesti seurakuntamme on hiippakunnan laajin ja Suomen noin 13 laajin. Ensimmäinen vapaaehtoinen seurakuntaliitos toteutettiin vuonna 2007. Saarijärven seurakuntaan liittyvät Kannonkoski, Kivijärvi ja Pylkönmäki. Toinen vapaaehtoinen seurakuntaliitos toteutettiin vuonna 2022. Tuolloin Saarijärven seurakuntaan liittyvät Karstula ja Kyyjärvi. Seurakunnassa on reilut 40 työntekijää, saman verran kausityöntekijöitä. Seurakunnan jäsenmäärä on voimakkaasti laskeva ikärakenteesta ja kaupungistumisesta johtuen. Kuvassa kuvattuna Saarijärven kirkot. Saarijärven seurakunta on maantieteellisesti laaja, jota osoittaa Lapuan hiippakunnan kartta. Saarijärven seurakunnan organisaatiokaavio. Vaaleanpunaisella tai oranssilla ovat kuvattu siinä seurakunnan yhteiset työmuodot. Kappeliseurakunnat johtokuntineen on kuvattuna vaalean sinisellä. Organisaatiokaavio näkyy pienellä, joten emme jää siihen kiinni. Saarijärven seurakunnan toiminnan ja hallinnon tavoitteena on perustehtävän toteuttaminen koko seurakunnan alueella mahdollisimman kattavasti, tasapuolisesti ja tarkoituksenmukaisesti sekä taloudellisesti. Seurakunnan toimintaa ohjaa yhdessä laadittu strategia ja toimintasuunnitelma. Seurakunnan ylintä päätösvaltaa käyttää kirkkovaltuusto, 27 jäsentä. Kirkkovaltuusto on muodostunut seurakuntavaaleissa 5 alueellisella listalla: Saarijärvi, Pylkönmäki, Karstula, Kyyjärvi, Kannonkoski ja Kivijärvi. Kirkkovaltuusto on muodostunut siis alueellisin perustein, edustaen koko seurakunnan aluetta. Näin muodostuu yksi yhteinen Saarijärven seurakunta, joka koostuu useista alueista, kuten Kristuksen ruumis, yksi ruumis, joka koostuu monesta jäsenestä. Kun kaikki jäsenet voivat hyvin, koko ruumis voi hyvin. Jäsenet eivät kilpaile tai taistele keskenään, vaan ovat yhtä, kuten Kristuksen ruumis. Näin on Saarijärven seurakunnassakin. Yksi yhteinen seurakunta, joka koostuu useista alueista ja jäsenistä. Saarijärven seurakunnan kirkkoneuvosto muodostuu siten, että 6 edustajaa on Saarijärveltä ja 1 edustaja kustakin kappeliseurakunnasta. Tämä on sovittu seurakuntaliitosselvityksessä ja suunnitelmassa. Mikään lainsäädäntö tai ohjesääntö ei tähän ohjaa, saati velvoita. Tämä kuuluu seurakunnan hyvään hallintotapaan ja kulttuuriin, että kirkkoneuvostossa on edustajat kaikista alueista. Näin saamme yhdessä hoitaa, suunnitella ja päättää koko seurakunnan alueesta siten, että kaikista kappeliseurakunnista ja Saarijärven suurimmasta alueesta on edustajat mukana. Kappelineuvostot, eli nykyiset kappeliseurakuntien johtokunnat, ovat kussakin kappeliseurakunnassa. Kappeliseurakunnassa on toimintaa ja asioiden hoitamista varten johtokunta, jonka jäsenet valitsee kirkkovaltuusto alueen seurakuntalaisista. Kappeliseurakuntamallilla halutaan vaalia kunkin alueen paikallista identiteettiä ja perinteitä. Seurakuntalaisille on tärkeää tunteen vuoksi ja muutenkin toiminnan ja käytännön kannalta, että seurakunta on läsnä siellä paikkakunnalla. Johtokuntaan kuuluvat puheenjohtaja ja 8 muuta jäsentä. 1 on kappelin pappi. Kirkkoneuvoston ja johtokuntien välillä on jatkuva yhteydenpito.
yhteiset edustajajäsenet. Tieto kulkee kirkkoneuvoston ja kappeliseurakuntien johtokuntien välillä. Kirkkoherra ja talousjohtaja vierailevat tarvittaessa kappelineuvostoissa ja johtokunnissa. Kappeliseurakuntien johtokuntien päätehtävänä on suunnitella ja kehittää seurakunnan hengellistä työtä alueellaan. Kappeliseurakunnat ja johtokunnat ovat siis seurakunnan toimintaa varten. Toki johtokunnat antavat myöskin lausuntoja esimerkiksi kiinteistöihin liittyen. Kirkkoneuvosto ja kappelineuvosto voivat perustaa erilaisia vastuuryhmiä, jotka voivat ideoida työalan toimintaa, tehdä ehdotuksia kirkkoneuvostolle ja valtuustolle, tukea työntekijöiden jaksamista, edistää vapaaehtoistoimintaa. Koko seurakunnan yhteiset vastuuryhmät ovat varhaiskasvatuksessa, nuorisotyössä, musiikissa, lähetys- ja kansainvälisessä diakoniassa, kiinteistötyöryhmä, metsätalousryhmä, ympäristötyöryhmä ja nuorten vaikuttajaryhmä. Saarijärven alueen omat vastuuryhmät ovat diakonia, aikuistyö ja kussakin kappeliseurakunnassa on oma diakoniatyön vastuuryhmä ja osassa kappeliseurakuntia myös lähetystyön vastuuryhmä. Yhteinen ja keskitetty toiminta. Varhaiskasvatus, nuoriso- ja rippikoulutyö on 100% keskitetty seurakunnan yhteiseksi työmuodoksi, jota johtavat tehtävään nimetyt väliesihenkilöt ja koordinaattorit. Lasten ja nuorten kerhoja pidetään kaikkialla alueilla sen mukaisesti kuin on kysyntää ja tarvetta. Kaikki alueet pyritään huomioimaan tasapuolisesti, joskin toiminta on keskittynyt nuorisotyön osalta Saarijärvelle, joka on väestöltään suuri. Lasten ja nuorten leirit sekä rippikoululeirit eivät ole jakaantuneet alueellisesti. Nuori voi hakeutua haluamalleen leirille. Leirit pidetään seurakunnan omassa leirikeskuksessa. Konfirmaatiot on keskitetty Karstulan ja Saarijärven kirkkoihin. Seurakuntatoimisto, taloustoimisto ja hautausmaan toimiston vastaanottajapalvelut keskitetty Saarijärvelle. Seurakunnan emäntäpalvelut, tarjoilu ja ruokapalvelu hoidetaan keskitetysti koko seurakunnan alueelle. Kirkkokahvituksia myös vapaaehtoisin paikallisesti. Kiinteistötoimi ja metsätalous hoidetaan keskitetysti. Kiinteistöpäällikkö tarkastelee ja valmistelee koko seurakunnan kiinteistöihin liittyvät asiat. Kiinteistötyöryhmässä ja metsätyöryhmässä jäseniä kultakin alueelta. Kuullaan tarvittaessa paikallisia kappelineuvostoja ja johtokuntia. Näin kappeliseurakunnat ovat edustettuina merkittävissä työryhmissä. Jumalanpalveluselämä, diakoniatyö, lähetystyö, musiikkityö, aikuistyö ja yleinen seurakuntatyö ovat yhteisesti koordinoituja ja osin keskitetysti toteutettu. On yhteisesti sovittuja suuntaviivoja, painopistealueita ja periaatteita. Kullakin työalalla on yhteinen koordinaattori tai väliesihenkilö koko seurakunnan alueella. Yhteisiä ovat muun muassa työmuotojen toimintarahat koko seurakunnan alueella. Näin nämä työmuodot ovat osin keskitettyjä, mutta toisaalta ne ovat myös osan alueellisia. Edellä mainituissa työmuodoissa alueellista toimintaa ja liikkumavapautta sekä itsenäisyyttä on olemassa. Kukin alueen kappeliseurakunta voi täten painottaa toiminnallista työtään alueen tarpeiden, tavoitteiden ja painopisteiden mukaisesti. Kuullaan kunkin alueen seurakuntalaisia ja johtokuntia sekä vaalitaan paikallista identiteettiä ja perinteitä. Seurakunnan työ on siten keskitettyä ja alueellista yhtä aikaa. Esimerkiksi jumalanpalveluselämä ja toimitusten kausisuunnitelmat laaditaan yhdessä jumalanpalvelusajat ja toimittajat. Mutta sitten kaikki muu jumalanpalvelusten toteuttamiseen ja sisältöön liittyvä päätetään ja toteutetaan paikallisesti noudattaen kuitenkin seurakunnan yhteisiä kuorisääntöjä ja toimintasuunnitelmia. Vastuu kappelin papilla ja kappelineuvostolla. Vastaavasti toimitaan esimerkiksi diakonia, aikuistyössä, musiikkityössä ja lähetystyössä. Työalan koordinaattorin johdolla suunnitellaan ja toteutetaan työmuotojen yhteisiä toimintoja koko seurakunnan alueella, synergia.
Alueellisesti ja paikallisesti toteutetaan kunkin alueen erityistarpeita ja tavoitteita kappelin työntekijöiden, kappelin johtokunnan ja vastuuryhmien yhteistyönä. Työmuoto vai aluemalli? Kumpi Saarijärven seurakunnassa on? Sekä että. Tehdään ja toteutetaan keskitetysti ja yhdistetysti kaikki se, mikä on järkevää, hyödyllistä ja mahdollista. Näin vältetään kaksinkertainen ja moninkertainen työ, hallinto ja kirjanpito. Ei tule päällekkäisyyksiä, taloudellista ja tehokasta. Tehdään ja toteutetaan paikallisesti ja alueellisesti sellainen, joka on kullekin kappelille ominaista ja erityistä, johon kappeleissa on tarvetta ja johon kappeli on asettanut tavoitteita ja painopisteitä. Huomioidaan näin seurakuntalaisten paikallisuus ja paikallinen identiteetti. Viranhaltijat ja työntekijät. Kullekin alueelle ja kappeliseurakunnalle nimetty oma pappi, kanttori, diakoni ja suntio. Näin huomioidaan paikallisuus, ensisijainen työalue. Työntekijät eivät ole kuitenkaan paikkaan ja alueeseen sidottuja, vaan jokainen liikkuu ja työskentelee tarvittaessa koko seurakunnan alueella. Toissijainen työalue. Näin vastaamme ja hoidamme koko seurakuntaa yhdessä. Kaksinapainen ylijohto, kirkkoherra ja talousjohtaja. Väliesiehenkilöt, työala vastaavat ja koordinaattorit. Kiinteistöpäällikkö, kiinteistövastuu. Kappeliseurakuntien papit, heillä ei esimiesvastuuta. Määrärahat. Määrärahat yhteisiä, ei moninkertaista alueellista kirjanpitoa ja hallintoa. Yhteiset määrärahat työmuodoittain, kullekin kiinteistölle määritelty määräraha. Kappeliseurakuntien alueelliset määrärahat hyvin pieniä. Roolit ja vastuut. On tiedostettava ja sanoitettava. 1. Mikä on keskitettyä, koordinoitua ja hoituu yhteisenä työmuotona. 2. Mikä on paikallisesti toteutettava. Kuka koordinoi, vastaa, johtaa ja päättää kussakin edellä mainitussa tilanteessa. Kun tämä on selkeää, tiedetään roolit ja vastuut sekä kuullaan toisia, toimitaan hyvässä yhteistyössä ja ymmärryksessä, niin vältytään ristiriidoilta ja vastakkainasettelulta. Tämä mahdollistaa hyvän työkulttuurin ja yhteistyön, jossa huomioidaan samanaikaisesti koko seurakunta että paikalliset alueelliset erityistarpeet. Sitä varten on olemassa kappeliseurakuntamalli. Tämä toteutuu Saarijärven seurakunnassa varsin hyvin.